Terve, olen Julle, Topmotorin kauppias ja meillä olisi töitä tarjolla. Olisitko sinä meidän uusi työntekijä? Meillä olisi 4 työpaikkaa tarjolla. Haetaan myymälään varaosa- ja laitemyyjää, huoltoon, vene- ja pienkoneasentajaa sekä lisäksi 2 kesätyöpaikkaa. Myyjätehtäviin kuuluu laaja lisävaruste- ja varaosamyynti. Meillä pääset nauttimaan myyntityöstä laadukkaiden merkkien parissa. Uudesta huoltohallistamme löytyy hyvät tilat ja työkalut töiden suorittamiseen. Olisiko tossa sinun työpisteesi? Kesätyöntekijät odottaisin teknistä osaamista huoltotöihin ja uusien laitteiden kasaukseen. Työhakumme päättyy 30. huhtikuuta. Lähetä vapaamuotoiset hakemukset info@topmotor.fi. Tervetuloa töihin!